Ja se on sitten osa 3. Jatketaan vielä siihen, mihin kakkososassa jäätiin. Vien tämän ajatuksen polun lyhyesti loppuun ja sitten tämä monologi päättyy tähän. Ja lähden kotia kohti. Mutta totean vain, että siinä missä mulle ei hengellinen, anteeksi maallinen musiikki, ei, se on vähän niin kuin joisen maitoa tai limppari, ja se ei niin kuin, jos ei se vie lähemmäksi Jumalaa, ei se vie kauemmaksikaan. Jollekin toiselle se voi olla, että se on juuri se, mitä edellä kuvasin, se hurrikaanisnappi, joka pistää kielteisiä asioita sisällä liikenteeseen. Niin tässä kohti täytyy olla aika varovainen niin kuin toisten suhteen moraalisoida, koska me ollaan hirveän erilaisia näissä asioissa. Et siinä mä käyttäisin kyllä ohjenuorana juuri tätä pyhän apostoli Paavalin ajatusta siitä, että kaikki on teille luvallista, mutta kaikki ei suinkaan rakenna. Ja siinä itse kukin sitten katsokoon niin kuin sitä, että mikä on sitten, mikä ei rakenna, niin tietysti, ja puhumattakaan, joka vie sitten oikealta polulta poispäin, niin, ja joka sumentaa kaidantien kulkemisen, niin eihän tietenkään sellaisissa asioissa kannata sitten olla mukana. Tämän tapaisia ajatuksia tässä nyt koetan niin kuin ikään kuin sanottaa niitä eilisiä mietteitä, mitä silloin siinä yön hämytunteena tuli pohdiskeltua. Vielä muistuttaisin siitä, että meillähän ortodoksen kirkossahan, kun me käymme ehtoollisen viettoon, niin siinähän pappi kutsuessaan seurakuntalaisia siihen yhteiseen rukoukseen ennen, siis ehtoollista edeltää tämmöinen yhteinen niin kuin ehtoollisen sisältöön liittyvä tunnustus, niin kun hän kutsuu ihmisiä tähän tunnustusosaan ja sitten me sitä jatketaan ehtoolliselle, niin ne hyvin merkittävät sanat, mitä pappi sinne sanoo. Hän toteaa, että Jumalan pelvossa, uskossa ja rakkaudessa lähestykää. Kuunteles vielä. Jumalan pelvossa, uskossa ja rakkaudessa lähestykää. Tässä on se pointti. Jos joku asia niin kuin tästä niin kuin kokonaisuudesta loitontaa, niin silloin kannattaa pysyä niin kuin niistä jutuista irti. Jos joku asia, on se sitten vaikka se mukava karaoke, jos se loitontaa Jumalan pelvosta, siis Jumalan pelosta, uskosta ja rakkaudesta. Ja se voi olla vaikka kahvinjuonti. Jos kahvinjuonti, vähän tämmöisiä lapsellisiin vertauksiin, siis mikä tahansa on. Jos se loitontaa, niin silloin siitä kannattaa olla irti. Se on siitä toinen juttu, että on selkeästi asioita, mitä Jumala kieltää. Silloin niissä ei ole mitään neuvotteluvaraa. Otan nyt käytännön esimerkin. Tuolla karaokeympyrössä, kun pyörii, niin siellä näkee kaikenlaista. Siellä näkee muun muassa jopa sitä, kuinka ihmiset pettää puolisojaan. Siis haetaan siitä huolimatta, vaikka ollaan ottamatta nyt kantaa parisuhteen hyvään tai huonoon tolaan, niin joka tapauksessa siis siellä haetaan tieten tahtoen vierasta suhdetta, joka siis kristillisestä näkökulmasta katsottuna on siis pettämistä, kuorintekoa, toisen aviopuolison himoitsemista ja niin edespäin. Niin nämä on niin sellaisia asioita, mitkä selkeästi niin kuin Jumalan sana kieltää.
ei siinä ole niinku mitään neuvotteluvaraa. Ei kristitty voi mennä sanomaan, että juu, menee vaan ja petää. Ei kerta kaikkiaan. Tai että jos vaan kun kristillisen moraalin ja etiikan lähtökohta on siinä, että siis totuuden henki johdattaa meidät kaikkien totuuteen ja että meidän tulee niin kuin kaikessa noudattaa totuutta, kun sen pyhät apostolit sanovat, että totuutta rakkaudessa noudattaa, huomatkaa, totuutta. Ei vaan rakkautta, vaan totuutta, siis yhdessä totuutta rakkaudessa noudattaen tulisi elää. Tämä on niin kuin Jumalan tahto. Ei vihassa ja ristiriidoissa ja epäsovussa ja niin edelleen, vaan totuutta rakkaudessa noudattaen ja että Jumala on järjestyksen Jumala ja niin edelleen. Että on tämmöisiä niin kuin suuria, laajoja perusperiaatteita, joissa ei ole sillä tavalla niin kuin neuvottelun varaa. Että sanon nyt tässä ihan suoraan oman ajatukseni, tykkää tästä sitten kyttyrää tai et. Mutta jos ajatellaan nyt tätä niin kuin, nyt jälleen kerran vietetään näitä Pride-juttuja meillä niin kuin maassamme, niin se, minkä takia kristittyjen keskuudessa tästä asiasta on hyvin jakaantunutta näkemystä, niin johtuneen nyt varmasti siitä, että toinen osapuoli noudattaa vain rakkautta, mutta ei totuutta. Tämä on minun käsitykseni. Koska ihan, siis hyvänä aika, ihan selkeästi hän ihan Raamatun ensimmäisestä lehdistä viimeiseen lehteen, niin siellä hän kulkee siis luomiskäsityksestä aina sinne ilmestyskirjan viimeiseen sivuihin saakka, niin ihan selkeä polku. Jumala, luoja, on luonut miehen ja naisen, siis kaksi sukupuolta. Ja nämä kaksi erilaisuudessaan liittyvät yhteen. Et jos esimerkiksi avioliittoetiikkaan liittyen vanhassa testamentissa muun muassa sanotaan, että mies liittykö vaimoonsa, niin mitä se nyt tarkoittaa? Tai että puolisot jättäkö niin kuin omaan siis sen lapsuuden kotiinsa ja menkö yhteen ja tulkoon yhdeksi lihaksi. Eihän näissä nyt ole mitään epäselvyyttä, mitä sinne tarkoittaa. Ihan, ja sitä aivan niin kuin turha mihinkään patriarkaalisuuteen ja vanha-aikaisuuteen vedota ja tämmöiseen, koska nämä on niin kuin ihan siis tämmöisiä niin kuin itsestäänselvyyksiä, että maailman vanhin instituutio on miehen ja naisen välinen instituutio. Ja koko kristillinen niin kuin 2000 vuotta vanha kulttuuri rakentuu tälle puolelle. Niin nyt kun on sitten näitä toisin ajattelevia, jotka sitten katsoo asioita toisin, niin kyllä se selittämisvastuu on kyllä sillä puolella. Että kyllä se niin kuin aika vaikeaksi menee, kyllä sitten Raamatusta pitää sitä muuttaa kyllä monta muutakin paljon perusfundamenttia, jos lähdetään niin kuin luisumaan sitten ihan toisille poluille. No mun pointtini nyt ei ole tässä niin kuin nyt tästä nyt lähtee niin kuin vääntämään, vaan se, että totean vaan, että on siis tämmöisiä niin kuin perusfundamentteja olemassa, josta niin kuin ei ole sillä
neuvotteluvaraa. Ja nyt kun on tahoja, mitkä lähtee neuvottelemaan, niin tämähän niin kuin, tämähän hajottaa niin kuin kirkollista elämää. Ja silloin ollaan tässä erilleheittäjän tiessä, että Jumala henki yhdistää, ja mutta huomatkaa myöskin, Jeesus itse sanoi, että kun pyhä henki tulee, niin hän ottaa minun omastani. Hän ottaa Kristuksen omasta. Eikä luo mitään niin kuin omaan sanaansa täysin vastakkain asetelmissa olevia kokonaisuuksia. On hyvin kuvaavaa, että itäisessä kristikunnassa, kun, tai itse asiassa jakamattomassa kirkossa, kun oli 7. ensimmäisenä vuosisatana, siis 300-luvulta 700-luvulla oli 7 ekumenista kirkolliskokousta, synodia, niin aina kun oli uusi synodi, niin uusi synodi vahvisti edellisten synodien päätökset ja teki edellisten synodien päätösten hengessä sitten uusia päätöksiä. Eli se, mitä oli 300-luvulla päätetty, niin 700-luvulla, siis satoja vuosia myöhemmin, ei suinkaan niin kuin tultu ja sanottu, että nyt tuli kirkkaammat valot OYAB täältä, että ei vainiskaan, emme ajatella enää tolleen, vaan me ajatellaankin ihan niin kuin tälleen aivan päinvastaisella tavalla. Ei se homma silleen mene. Pyhä henki on johdonmukainen henki, hän on totuuden henki, hän ottaa Kristuksen omasta. Ja tässä käsityksessä myöskin nämä ekumeniset synodit niin kuin silloin liikkuvat, että niin kuin, pyhille kirjoituksille ja kirkon traditiolle sellaista niin siinä olevaa aineista, niin ei sitä niin kuin muuksi muuteta. Ja tämä on niin kuin se perus niin kuin eetos ja nyt jos niin kuin lähdetään sille niin kuin maailman hengelle tulille liikaa lämmittelemään ja ruvetaan niin kuin sieltä, nyt en sano ollenkaan, että ei tullut väärää käsitystä, että missään tapauksessa niin kuin tieteen löytöjä ei tule vieroksua, taiteiden ja kulttuurien panosta ja muuta ei tule vieroksua ja niin edelleen. Niin kuin ykkösosassa totesi, niin tulee olla niin kuin se mehiläinen, joka rohkeasti kulkee, tutkailee, mutta ei laita kärsäänsä joka paikkaan, vaan kun se huomaa, että tämä ei ole hyvä juttua ollenkaan tai että tämä on ristiriidassa nyt sen kanssa, mitä mehiläinen on, niin se jättää ne kukkaset välistä. Kristitty toimii samoin. Eikä niin, että se työntää kärsänsä joka suuntaan ja imee kaikki vaikutteet joka suunnasta. Tämähän se meininki tuppaa nykyisin vähän olemaan. Näin ei saa olla, veljeni ja sisareni. Mutta summa summarum, siis tämä, josta halusin nyt sanoa, josta tämä edellä mainittu vyörytys nyt lähti liikkeelle, oli siis se, että kun ortodoksi menee ehtoolliselle, niin ehtoollista edeltää siis papin kutsu, Jumalan pelvossa, uskossa ja rakkaudessa lähestykää. Jumalan pelko, usko, rakkaus on asioita. Jos mikä tahansa tässä maailmassa näistä asioista niin kuin vierottaa, niin sellainen ei ole hyvästä. Sellaista juttua tulee välttää sitten, että ei näin käy, että vieraantuu Jumalan
Jumalaan liittyy, koska Jumalahan tulee peljätä. Hän on peljättävä Jumala. Hän on myöskin tuomioiden Jumala. Me eräänä päivänä joudumme itse kukin tilille. Siinä ei kyllä kunniakukko laula sitten, jos me tieten tahtoin tahallamme väännämme asioita nurin niskoon, niin kuin Kristus itse opettaa. Ja apostolit opettaa ja näin edespäin. Uskossa taas on se, että uskohan tarkoittaa sisään sana pistis kreikaksi ja sen ehkä kaikkein parhain vastine suomen kielelle, mikä sitä alkuperäistä merkitystä kuvaa, niin on uskollisuus. Siis kun luet Raamatusta esimerkiksi, että sanan usko, joka on käännetty siis sanalle usko, niin siis siinä hyvin todennäköisesti se taivutusmuoto, miten se siihen on laitettu, niin viittaa siis uskollisuuteen, että sotilashan on uskollinen niin kuin ylemmille generaaleille ja niin edelleen, ja taas koko sotalaitos on uskollinen tietysti sitten poliittisille päätöksentekijöille ja niin edelleen. Tässä on niin kuin tämä sama ajatus, että siis usko on siis sitä, että jos Herra Jeesus on meidän Herramme, niin me olemme uskollisia hänelle ja hänen apostoliensa sanomalle ja sanalle ja opetuksille, etiikalle, moraalille ja niin edelleen. Emmekä sille, mitä tämän maailman virtaukset ja puhallukset milloin mistäkin suunnasta sanoo. Rakkaudessa lähestykää. Siihen meidät on kutsuttu, siis ei vihaamaan ketään. Että tuossakin, kun edellä totesin näistä Pride-asioistakin, niin en minä missään vihaa vallassa niitä halua sanoa. Ja mulla itselläni esimerkiksi on ihmisiä, jotka mä tiedän, jotka kuuluu mun ystäväjoukkoon, jotka on kuuluu siis seksuaalisen vähemmistöryhmään. Mitään tarvista heitä vihata eikä lietsoa ketään ja mitään heitä vastaan. Se, että jos mun niin kuin vakaumukseni on kristillinen vakaumus ja jos mulle niin kuin Raamattu merkitsee paljon ja ortodoksen kirkon traditio ja esiopetus merkitsee paljon ja jos siellä sanotaan, on se nyt sitten seksuaalietiikkaan liittyen tai käyttäytymiseen tai kielenkäyttöön ja niin edelleen, niin onhan se kummallinen kristitty, jos ei se sitten niin kuin ole Herralleen uskollinen. Mutta tämä rakkaus siis Jumalan pelvussa, uskossa ja rakkaudessa lähestykää, niin tämä rakkaus liittyy siis siihen, että Jumala on rakastanut meitä niin paljon, että lähetti poikansa Kristuksen ristille, meidän tähtemme. Ja koska Jumala on rakkaus, niin jos me olemme niin kuin hänestä syntyneitä, jos Jumala henki saa meitä johdattaa, niin hän johdattaa meitä myöskin kaikkeen rakkauteen. Ei vihaamaan ketään, vaan rakastamaan. Mutta se rakkaus ei merkitse sitä. Sitä ei saa lukea niin, että rakastamme niin paljon, että suvaitsemme kaikkea. Varastakaa vaan, pettäkää vaan, valehdelkaa vaan. Eihän se nyt sillä tavalla mene. Ei suinkaan. No niin. Tämän tapaisia ajatuksen juoksuja mulla eilen karaokeesta kulkiessani kotia kohti oli mielessä näistä siis kristillisen kulttuurin ja sitten tämmöisen profaanimman kulttuurin välisistä yhtäläisyyksistä ja eroista, joita tietysti tässä sitten asioita
ikään kuin sanottaessa, niin tietysti tuli sitten lisää ajatuksia mieleen, joita tässä nyt en purkanut suinkaan paperille, vaan purin tässä tallenteelle, ääni kautta kuva tallenteelle. Sun ei tarvi olla mun kanssa näistä asioista ollenkaan samaa mieltä, mutta tähän tapaan hahmottelen näitä asioita, ja taas kun tulee mieleen jotakin sanomisen arvosta, niin sitten tehdään näitä ulkoilmajuttuja taas, ja mullahan on se parveketeologia vielä kesken, eli sinne Johanneksen kirjeen äärelle palaamme, kyllä. Ja näitä kesälive juttuja tässä tehdään sen mukaan, kun siltä tuntuu. Siunasta kaikkea hyvää, ja ole siunattu kolmiyhteisen Jumalan, Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Aamen ja moi.